Asko ESPL, terve! Nyt opetellaan laajakaistamodemin kytkentää. Saa tuonne paketin, tän näköinen nykyään. Täältä löytyy sitten varusteita. Niin aletaan purkaa, mitä tarvitaan. Elikkä täällä on helpdeskin ja vikailmoituksen puhelinnumerot ongelmatilanteiden varalle. Sitten löytyy itse modemi, tietokoneen liitäntäjohto ja puhelinjohto ja puhelimen pistorasia vielä ja muuntaja. Purettua paketista löytyy modemin käyttöohjeet. Täälläkin on vielä johtojen kytkennät. Ja ensimmäisenä aloittaa pistää nyt vaikka virtapistokkeeseen, se sopii vaan yhteen paikkaan. Puhelinjohto sopii vaan yhteen paikkaan, on kapeampi näistä, harmaalla merkitty niin kuin harmaa johto. Ja sitten on vielä mahdollisesti tietokone, kun jos liitetään verkkojohdosta varten on verkkojohto, ja se on keltainen niin kuin pistokkeekin. Noin. Nyt on johdot valmiina. Eli seuraavana kytketään puhelinjohto. Tässä nyt on pöytäpistorasia, mutta seinäpistorasiaan se ei sovi sinne kuin yksin päin. Sitten kytketään sähkö. Noin. Tietokoneen kytkentä tässä vaiheessa ei ole vielä, kun sitten laitetaan modemi päälle. Eli sitten laitteen takaa löytyy virtakytki, virtajohdon vierestä painetaan se päälle. Noin. Ja sitten aletaan odottelemaan, kun valoja syttyy. Eli modemi alkaa käynnistyä ja tässä on noin parin minuutin odottelu, jonka jälkeen se modemi pitäisi olla käyttövalmis. Modemi on käyttövalmis, siellä palaa virta, VLAN, DSL ja internetvalo vihreänä. Modemi on käyttövalmis.